piirtää kyllä todella hyvää kuvaa nyt tällä hetkellä tästä alueiden eriytymisestä ja sen nykytilasta. Ja ne monet asiat siellä kuulosti oikein tutulta myös sitä kautta, mitä meillä käytännössä, vähän niin kuin jos voisi sanoa, kenttätyössä, kun maaseudun kehittämistä tekee ja kylätoiminnassa toimii, niin ne nousee siellä esille näitä haasteita, niin kuin on ollut nyt tämä otsikokin tänään, eli esimerkiksi lainoituksen haasteet, kaiken kaikkiaan nämä asuntokantaan liittyvät, ja Irene nosti äsken erinomaisia huomioita tuossa omassa kysymyksessään esille. Sitten puolestaan tässä niin kuin siirtolaisinstituutin, puhutaanko nyt tutkimuksesta tai selvityksestä, ehkä sillä ei tässä kohtaa ole niin tarkkaa merkitystä, mutta näen, että tämä heidän selvitys on erinomaisen hyvä siinä, että se laajentaa tätä perinteistä kuvaa alueellisesta kehityksestä ja maan sisäisestä muuttoliikkeestä. Ja me saamme näitä vähän pehmeämpiä mittareita, mistä Tomaskin monta kertaa tuossa mainitsi, että on tarve saada myös uudenlaista tarkastelua meille tähän esille ja tämmöisen talouskeskeisyyden rinnalle. Ja oikeastaan ihan tässä alussa, mitä Tomas mainitsi tästä, että meillä olisi hyvä olla tällainen alusta tällaiselle kyselylle, jota voitaisiin helposti käyttää, niin näen tämän kyllä erinomaisena ehdotuksena ja toivon, että tämä etenee, jotta me saataisiin juurikin niiden kovien lukujen tarkastelulle sitten tämmöinen helposti käyttöön otettava alusta, jossa voitaisiin myös näitä hyvinvointiin ja elämän tyytyväisyyteen liittyviä asioita sitten mitata vaikkapa siellä kuntatasolla. Mutta sitten oikeastaan mennäkseni oikein varsinaiseen asiaan ja lainaan sanan tuolta tilaisuuden nimestä, niin ensimmäisenä mulle nousee kyllä mieleen näistä esityksistä tällainen paradoksi juurikin tämän talouskasvun ja koetun elämänlaadun erkaantumisessa. Se, että me nähdään jatkuvasti kaupungistuminen tämmöisenä vääjäämättömänä kehityskulkuna, mutta sitten toisaalta, niin kuin tänään on kuultu, ihmisten elämänlaatu maaseutualueilla on parempaa ja myös muuton myötä se kohenee. Ja se, että tämä kaupungistuminen ja taloudellinen kasvun painopiste on suurissa keskuksissa, niin ei välttämättä nyt sitten tarjoakaan sitä parasta mahdollista elämänlaatua. Ja näitä asioita oli todella mielenkiintoista pohtia samalla kun valmistelin tätä esitystä. Se, että ihmiset kokevat elämänsä laadun korkeammaksi maaseudulla kuin kaupungeissa ja elämäntyytyväisyys maaseutualueilla on myös keskimäärin parempaa kuin kaupunkialueilla. Ja tästä syntyy juuri se kummallinen paradoksi ja ristiriita, että kun se asuminen keskittyy sinne kaupunkeihin, mutta kuitenkin se hyvä elämä tuntuu löytyvän jostain toisaalta, sieltä niin kuin maaseudun rauhasta ja yhteisöllisyydestä. Maalaisjärjellä kun tätä sitten miettii, niin tämän pohjaltahan meidän muuttoliikkeen pitäisi olla ihan toiseen suuntaan. Eikö ihmiset silloin vähän niin kuin toimi vastoin parasta mahdollista hyvinvointiaan, kun muutetaankin kaupunkiin sen sijaan, että mentäisiin maaseudulle sen hyvän elämänlaadun perässä? Eli voisi kysyä, että miksi ihmiset eivät pysty toteuttamaan itseään niin paljon kuin he haluaisivat? Eli paljonko meillä on sitten sitä sellaista pakkomuuttoa, jonka Tomaskin taisi tuossa omassa esityksessä mainita, ja varsinkin nuorten kohdallahan se on helppo huomata ja todeta, että tästä meillä on paljon kysymys, eli maaseudulta joudutaan muuttamaan pois, vaikka haluttaisiin siellä vielä asua. Ja tämä johti, minun täytyy myöntää, että johti minut aika sellaisiin filosofisiinkin pohdintoihin, kun
kävin näitä esityksiä ja aineistoja läpi ja pahoittelen, että saatan esittää enemmän kysymyksiä kuin vastauksia tässä omassa puheenvuorossani, mutta tämmöinen aika iso paradoksi saattaa johtaa siihen, että näin tapahtuu. Mä jäin miettimään sitä, että kun me puhutaan tosi vahvasti kaupungistumisesta, niin mikä on semmoinen niin kuin tosiasioiden tunnistamisen ja mikä taas olemassa olevan vahvistamista ilman todellisia vaihtoehtoja ja mahdollisuutta kriittiseen tarkasteluun. Ja mistä asioista ylipäänsä saa puhua ja kuinka paljon saa haastaa silloin, kun me puhutaan kaupungistumisesta. Et onko se semmoinen oikea ainoa totuus puhua kaupungistumisesta ja sen vääjäämättömästä kehityskulusta ja ehkä jonkinlaisesta ajateltu voittokuluksi sitä, kun kaupungistuminen etenee. Tässä kohtaa jäin sitten miettimään niin kuin median vastuuta ja sitä, että minkälaista puhetta me luomme ja minkälaista puhetta me itse ylläpidämme. Tässä kohtaa mun mieleen muistui tuosta syyskuulta Helsingin Sanomien pääkirjoitus, jossa kirjoitettiin, että puhuttiin maaseudun autioitumisesta, jonka kehitys on väistämätöntä ja peruuttamatonta. Väestö kertyy aiempaa enemmän vain kasvukeskuksiin ja muutamiin Pohjanmaan kuntiin. Totta kai mä ymmärrän, että jos me tarkastellaan tällä hetkellä väestöennusteita, niin näin voidaan todeta, mutta haluan tällä herätellä ajattelemaan sitä median vastuuta siitä ajatuksesta, mitä me luomme kaupungistumisesta. Ja toivottavasti en mene liian sivuurille tässä omassa kommenttipuheenvuorossani nyt, kun lähdin tällaisia asioita pohtimaan, mutta haluan kuitenkin korostaa juuri sitä näkökulmaa, että meillä on paljon sitä mielenkiintoa maaseutuasumiseen, josta meillä kertoo vaikkapa maaseutubarometri ja kansalaispulssi. Ja ihmisillä on tahtoa juuri sitä, mistä tänään on puhuttu. Ihmisillä olisi tahtoa mennä jotenkin sen ajatuksen perässä, että se hyvinvointi voisi, en tietenkään sano, että kaikkien kohdalla, mutta suuri osa suomalaisista kokee, että maaseutu on hyvän elämän ja asumisen paikka ja sinne on kaipuu. Meillä on maaseutubarometri, meillä on maallemuuttokysely, joka osoitti sitä, että tätä kiinnostusta maallemuuttoon löytyy. Ja täältä ehkä erityisesti, mikä mainitsin tuossa aikaisemmin, tuon nuorten niin sanotun pakkomuuton kaupunkiin. Tietysti on myös paljon nuoria, jotka mielellään lähtee kaupunkiin, ja on varmasti ihan hyväkin, että nuoret käy katsomassa, että miltä muuallakin näyttää. Mutta esimerkiksi tässä kyselyssäkin nousi tosi vahvasti se, että nuorilla on halua asua ja muuttaa maaseudulle. Ja ehkä tämän myös jälleen kerran, sallikaa minulle tänään nämä kaikki sivuraiteet, mihin teidät johdatan, niin kysyttiin myös, että miten suomalaiset kokee, että pitäisikö meidän käyttää verorahoja siihen, että maaseutu pysyy asuttuna. Ja suomalaisista melkein 70% vastasi, että kyllä näin pitäisi toimia. Ja tämä pitäisi olla tietenkin aika vahva signaali sitten tuonne päättäjien suuntaan siitä, että meidän pitäisi löytää niitä ratkaisuja vaikkapa niihin juuri tänään nostettuihin kysymyksiin, jotta se maaseudulla asuminen olisi mahdollista. Ja millä laillahan tässä ei tietenkään kysymys ole, tai ei ainakaan pitäisi olla kysymys maaseudun ja kaupungin vastakkainasettelusta, vaikka tästä helposti semmoinen ajatus saattaa tullakin, mutta näen, että kyllähän tässä kysymys on erityisesti siitä niin kuin perusoikeudellisesta vapaudesta valita asuinpaikkansa ja sitten taas huomioida se kansallisessa ja alueellisessa päätöksenteossa. Myös tuolla niin kuin EU-tasolla tällä hetkellä nousee tämä right to stay ajatus tästä samasta teemasta. Nyt olen esitellyt tässä liudan erilaisia kysymyksiä ja enemmän ehkä pohdiskellen esitellyt tässä, niin ehkä vielä lyhyesti sitten siitä, että mikä estää sitä maallemuuttoa, niin kuin päiväotsikossakin oli, että vetovoimaa olisi, mutta
pankki sanoo ei. Ja oikeastaan vähän niin kuin tukeakseni tätä ajatusta, mikä tämänkin päivän teemaan on nostettu, niin nostan esille tuon valtioneuvoston kanslian selvityksen, jossa selvitettiin maallemuuttoa ja siellä juurikin tämä sopivien asuntojen saatavuus ja puhutaan juurikin myös vuokra-asunnoista nousee tärkeäksi muuttoa mahdollistavaksi tekijäksi, ei mikään yllätys, mutta hyvä se on aina nostaa esille. Ja sitten taas puolestaan siellä tunnistetuissa haasteissa tulee asuntopula ja tämä asuntojen heikko kunto, joka myös tässä selvityksessä nousi esille. Ja juuri tämä vuokra-asuntojen puute, eli tarvittaisiin myös sitä tähän hetkeen sopivaa vuokra-asuntoja. Ja kaiken kaikkiaan se haastehan on siinä, että nykyinen maaseudun asuntotarjonta ei oikein vastaa sitä kysyntää tällä hetkellä. Se ei oikein huomioi erilaisia elämäntilanteita, jos ajatellaan niin yksin asuvia tai yhden aikuisen perheitä ja niin kuin maallemuuttajien toiveita, koska maallemuuttajien toiveissa ei ole kuntataajamien keskustassa asuminen, vaan haluttaisiin asua juurikin väljemmin ja maaseudulla. Ja sieltä löytyy todella huonosti sitä maallemuuttajan toiveisiin vastaavaa vuokra-asumista esimerkkinä. Ja sitten toisaalta tämä, mitä Mika nosti todella hyvin tätä haastetta tällä hetkellä tässä asuntojen kunnossa ja siitä, minkälaista remonttivelkaa ja peruskorjauksen tarvetta meillä on tällä hetkellä niin kuin ympäri Suomen, niin sehän toisaalta rajoittaa sitä ja sitoo vähän niin kuin kuntien käsiä sitten taas kehittää sitä maaseutuasumista, mitä me tällä hetkellä huutavasti tarvittaisiin, jotta me saataisiin sitä uudenlaista asuntokantaa, jonka tarve tuossa myös mainittiin, ja just sitä tämän päivän maallemuuttajan toiveisiin vastaavaa asumista. Tässä sitten on vielä noista maallemuuton esteistä, jossa myös näkyy nämä ihan samat nostot. Tämä on nyt kunnille tehty kysely, otin tämän tähän vielä mukaan. Eli täällä on myös vahva huoli siitä, että saadaanko sitä rahoitusta sekä niin kuin yksityisellä puolella että sitten myös siellä kunnallisella puolella. Eli tämä on tosi todellinen haaste meillä tällä hetkellä. Ja siellä kunnissa myös, kun kysyttiin, minkälaisia haasteita siellä on kohdattu, niin siellä juuri nämä asumisen ja rahoituksen esteet olivat ihan ensimmäisenä, kun tätä kysyttiin. Ja sitten toisaalta tämä uudisrakentamisen hankaluus, minkä juuri mainitsin tässä aikaisemmin, ja sen hankala rahoitettavuus tällä hetkellä. Eli tässä oikeastaan yhteenvetona tämä, että uudenlaista asumisen vaihtoehtoja tarvittaisiin, mutta olo on hiukan semmoinen, että kädet ovat sidotut ja resurssit ja rahoitus on haastava. No, vetääkseni yhteen tätä ehkä hiukan poukkoilevaa ja ajatuksesta toiseen menevää kommenttipuheenvuoroa, niin kokosin tähän kehittämisehdotuksia, mitä näen, mitä voisimme lähteä nyt viemään eteenpäin. Mika onneksi tuossa mainitsikin, että purkamisen pitää olla aina se viimeinen vaihtoehto ja myös siellä selvityksessä mainittiin juuri tarve tämmöiselle innovatiiviselle ja uudenlaisille ratkaisulle, joita pitää pyrkiä etsimään ennen sitä purkamista, joka on sitten se viimeinen vaihtoehto. Näitä meidän täytyy etsiä ehdottomasti. Ja oikeastaan tässä kohtaa vilautan tuota seuraavaa diaa, jossa on esimerkki tuolta Asumisen uudet tuulet -hankkeen alueelta, jossa on mukana Pohjanmaata ja hiukan Savosta ja pohjoista Keski-Suomea, missä on esimerkiksi lähdetty kunnan omistamasta kiinteistöstä tekemään sitten senioriasuntoja. Yksi ajatus siitä, miten voidaan näitä nyt tyhjilleen jääviä kiinteistöjä hyödyntää. No, sitten myös kun
tämän päivän teemana on ollut myös nämä lainoituksen haasteet ja rahoituksen haasteet, niin täältä seuraavalta dialta esitän, että voisiko sitten tämmöiset purettavat ja siirrettävät rakennukset olla tulevaisuutta ja ratkaisu siihen tilanteeseen, kun pankki sanoo, että tälle alueelle ei oikein nyt kannattaisi rakentaa, että tästä on huonot vakuusarvot ja vaikea lainaa myöntää, niin mitä sitten, jos se talo olisikin siirrettävä, niin siinä kohtaahan se poistuu sitten se haaste. Näitä aika vähän vielä löytyy, mutta itse uskon siihen, että tämä on ehkä sitä, ainakin jossain määrin sitä rakentamisen tulevaisuutta. No, näihin rahoituksen haasteisiin meidän täytyy tarttua sekä kansallisella että EU-tasolla. Ja ehkä mietittävää, että onko Suomi vähän liiankin taas ollut EUn mallioppilas tässä ja noudatammeko me kaikkia niitä EUsta tulevia sääntelyjä tiukemmin kuin muualla noudatetaan. Tämä on ehkä sellainen asia, jota meidän on pakko tarkastella ja tämä teema nousee ihan jatkuvasti esille myös omassa työssäni ja keskustelua tästä käydään koko ajan. Myös siellä varmaan tässä selvityksessä mainittiin tämä asuntopoliittinen ohjelma ja tästä vasta hiljattain itsekin kävin yhden toimijan kanssa keskustelua, että todella monelta kunnalta puuttuu tällä hetkellä tällainen asumisen strategia, jossa oikein pieteetillä mietitään näitä asumisen haasteita ja mahdollisuuksia ja innovatiivisia näkökulmia. Eli tässä olisi niin kuin ihan selkeä paikka kunnille, mikä kannattaisi laittaa kuntoon. Ehkä sitten ajattelen myös sitä maalla asumisen mahdollisuuksia ja infrastruktuuria, niin hiukan yllätyskorttina nostin tähän loppuun vielä sitten kansallisen etätyöstrategian, joka mielestäni tarvittaisiin siihen, että pystymme sitten maallemuuttoa vahvistamaan ja luomaan niitä mahdollisuuksia siihen mielekkääseen ja oman näköiseen ja hyvää elämänlaatua ja kokemusta tuovaan elämään siellä maaseudulla. Se linkittyy kuitenkin vahvasti juurikin tuohon siirtolaisinstituutin tutkimukseen. Ja ehkä vaan sitten ajatuksena me puhumme paljon älykkäästä sopeutumisesta. Ehkä meidän pitäisi puhua mieluummin vaikkapa kestävästä uudistumisesta. Tämäkin sanaparin jostain sieltä nappasin ja tykkäsin tästä, että tämä oli minusta hyvä termi, tämmöinen kestävä uudistuminen. Ja sitten totta kai meillä on ehkä viimeisenä otan mukaan tuon hallitusohjelmassa olevan kirjauksen kannustimista maalle ja saaristoon muuton edistämiseksi, ja näitä täytyy meidän viedä eteenpäin. Ne eivät ole kovin vahvasti vielä edenneet. Siellä on onneksi tehty kyllä taustaselvitystä ja työtä, mutta näitä me ehdottomasti tarvitsemme, jotta tämä maallemuutto ja siihen liittyvät teemat ja haasteet sitten myös etenevät. Ehkä tässä kohtaa en katsonut ihan tarkasti kelloa, mutta olen käyttänyt aikani, niin päätän esitykseni tähän kohtaan. Kiitoksia. Kiitos.